Kun hyvä jatkaa tästä, kun on tie raivattu. Johannes aloittaa tämän kertomuksensa näin, että alussa oli sana, ja sana oli Jumalan luona, ja sana oli Jumala. Hän oli alussa Jumalan luona, ja kaikki on saanut syntyä hänen kauttaan, ja ilman häntä ei ole syntynyt mitään, mikä syntynyt on. Hänessä oli elämä, ja elämä oli ihmisten valkeus. Tällä tavalla Johannes aloittaa tämän kertomuksensa, ja siinä on kysymys elämästä ja elämän valosta. Jokainen ihminen kaipaa elämää ja elämän sisältöä, mutta valitettavasti ne kaikki lähteet eivät sitä tuo. Salmin laulaja siellä rukoilee, että sinun tykönäsi on elämän lähde ja sinun valkeudessasi me näemme valkeuden. Paulus kirjoittaa siellä myöskin kirjeessään Timoteukselle siellä toisen kirjeen alussa ihan näin, että esittää itsensä apostoli Jumalan armosta, lähetetty julistamaan lupausta siitä elämästä, joka on Jeesus Messiaassa. Lupaus siitä elämästä. Ja tämä oli käynyt toteen hänelle, niin kuin myöskin tälle nuorelle Timoteukselle. Ja hän siinä sitten jatkaa, että älä ole arkavaan, vaan rohkeasti, pelottomasti julista tätä elämän sanaa sen mukaan, kun Jumala antaa sinulle voimaa. Hän, joka on meidät pelastanut ja kutsunut pyhällä kutsumuksella, ei meidän tekojemme mukaan, vaan oman armonsa ja kutsumuksensa mukaan, armonsa mukaan, joka on meille annettu jo ennen ikuisia aikoja. Siis armo oli valmiina ikuisia aikoja, ja armosta Jumala on luonut maailman ja myöskin ihmiset. Mutta nyt ilmisaatettu meidän vapahtajamme Jeesus Messian ilmestymisen kautta, joka kukisti kuoleman ja toi valon elämän ja katoamattomuuden evankeliumin voiton sanoman kautta, jonka julistaakselle voit tätä käske ja opeta. Siis tämä valtias, tämä kuolema on kukistettu hänen persoonassaan. Siis Jeesuksessa, vaikka täällä meitä kohtaa tämä jokaista emme pääse pakoon tätä ensimmäistä kuolemaa. Ja Johannes tässä ei kerro mitään tästä elämän kärsimyksestä ja kuolemasta. Ja hän jatkaa siellä myöskin sitten tässä kirjeessänsä siellä, että samalla sanalla melkein, että mikä alussa on ollut, minkä olemme nähneet ja kuulleet, mitä käsin kosketimme ja näimme, siitä me puhumme elämän sanasta. Ja elämä ilmestyi, ja olemme nähneet sen, ja todistamme siitä, ja julistamme teille sen iankaikkisen elämän, joka oli Isän tykönä ja ilmestyi meille. Aamen. Hän meni suoraan tähän suureen päämäärään. Jumala on iankaikkinen
jolla ainoa on kuolemattomuus, ja hän toi tämän, ja apostolit tästä sitten julistivat. Ja tämän me kirjoitamme teille, että teille olisi yhteys meidän kanssamme. Meillä on yhteys Isän ja hänen poikansa Jeesus Messiaan kanssa. Ja tämän me teille julistamme, että Jumala on valkeus ja hänessä ei ole mitään pimeyttä. Tämä on Jumalan sana. Ja on olemassa tällaista, ei tarvitse kenenkään jäädä epätietoisuuteen ja pimeyteen tästä elämän tarkoituksesta. Se on annettu meille vapahtajamme Jeesuksessa, Messias ja hänen pyhän veransa kautta meillä on täydellinen puhdistus ja anteeksi antamus. Ei tarvitse jäädä tyhjyyteen ja epätietoisuuteen näissä asioissa kenenkään. Etsikää niitä, löydätte, kolkuttakaa niitä, avataan. Ja anokaa niitä, annetaan samoin vapahtajalle. On rikasta olla tässä Jumalan koulussa askel askeleita ja tietoisena siitä, että mihin on matkalla ja mikä on tämä päämäärä on. Siitä on vuosikymmeniä, kun tämä Messias minutkin kohtasi ja tämä tie on ollut rikasta. Ei se ole ollut sellaista, niin kuin nyt myöskin väitetään sitä, että elämä on valitusta hallelujaa, kukkulaa ja sinfonia. Ei se näin ole tässä ajassa meidän elämä. Tässä on laaksoja ja kukkuloita, mutta on myöskin lähteitä, joista saa juoda. Ja ei tarvitse mennä tämän maailman kaivoja. Joskus käy aivan sääliksi tuossa, kun tuolla kylälläkin käy, niin täällä on se kuuluisa kauppa tuossa Liiterissä, niin siellä ihmiset kävelee harmaina ja keppiä nojaten käyvät siinä lientä hakemassa, niin sääliksi käy miesparvoja, että täytyy sanoa, että ei ole pohjaa elämässä. Ei ole elämän tarkoitusta löytänyt. Jollakin täytyy tämä täyttää. Tämä uskon elämä Jumalaan perustuu Jeesuksen voittoon ja hänen voittonsa kuolemasta. Niin kuin apostoli kirjoittaa siellä korintolaiskirjeessä tähän tapaan, että kaikki kuolevat Aatamissa. Aatamin tähden, mutta kaikki myöskin uskovat tehdään eläväksi Kristuksessa. Hänen ylösnousumuksensa, hän nousi kuolleista voittajana, sitten hän sanoi lupaus, että esikoisena Kristus mestari ja sitten hänen omansa hänen tulemuksessaan. Ja kaikki valta on annettu hänelle. Ja siinä jatkuu tämä, että kun on näitä vihollisia, niin sillä Jumala on alistanut kaikki hänen valtansa alle. Ja vihollisista viimeisenä kukistetaan kuolema, sillä kaikki hän on alistanut hänen valtansa alle. Tämä on se viimeinen vihollinen. Täällä on muitakin vihollisia. Täällä on köyhyyttä, sairautta, vastenkäymistä ja kaikennäköisiä henkivaltoja, mutta tuo viimeinen vihollinen on sellainen, että se on hänen persoonassaan voitettu, se kukistetaan lopullisesti sitten viimeisenä, kun pääsemme, ja mekin saamme siitä osallisuuden. Niin, mitä on elämä? Eräältä juutalaiselta filosofilta kysyttiin tätä, että tiedätkö, mikä on elämä?
niin tämä filosofi. Tiedä, olikohan niin kuin Raamattu uskoo Messiaaniin vai ei, hän sanoi näin, että en tiedä. Siis hän ei tiennyt, mikä elämä on. Elämä on Messiassa ja ilmoituksen tässä sanassa. Johannes kirjoittaa siellä näin, siitä me puhumme elämän sanasta ja elämä ilmestyy. Olemme nähneet sen ja julistamme teille sen. Niin, me lähestymme kukin elämänne päämäärää ja tätä lopullista lähtöä ja emme tiedä milloin me itse kukin täältä lähdemme. Nyt jälleen kuulimme tämän surun viestin, mutta tämä rakas elämä on päässyt lepoon näistä ajan vaivoista ja rasituksista. On toivo. Ei tarvitse jäädä toivottomuuteen ja synkkyyteen, eikä tarvitse myöskään pelätä tätä viimeistä porttia, koska mestari on käynyt sen läpi ja voittanut sen. Toinen kysymys on siellä, että mikä on ihminen? Ja Psalmissa 8 sanotaan, myöskin hebrealaiskirjeen kirjoittaja toistaa sitä siinä toisessa luvussa, että hän on jossakin sanonut, mitä on ihminen tai ihmisen poika, että pidät hänestä huolen. Sinä teet hänet vähäksi aikaa, enkeleitä halvemmaksi. Hän tarkoittaa tässä tätä Jumalan poikaa Jeesusta. Ja asetit kaikki hänen valtansa alle. Ja asettaessaan kaiken hänen jalkojensa alle ei jättänyt mitään hänen allensa alistamatta. Mutta nyt emme vielä kuitenkaan näe kaikkea hänen valtansa alle asetetuksi. Mutta hänet, joka vähäksi aikaa oli tehty enkeleitä halvemmaksi, Jeesuksen me näemme hänen kuolemansa kärsimyksen tähden kirkkaudella ja kunnialla seppelöityksi, koska hän Jumalan armosta ihmistä kohtaan joutui kaikkien edestä maistamaan kuolemaa. Elämän tarkoituksesta siinä sanoo apostoli näin, että siis Jumalasta, että hänen, jonka kautta kaikki on, jonka kaikki tapahtuu, sopii saattaessaan paljon lapsia, ihmislapsia kirkkauden maailmaan, kärsimysten tähden tehdä heidän pelastuksensa päämies täydelliseksi. Sillä hän, joka pyhittää, jotka pyhitettävät kaikki alkuisen yhdestä, ja hän kutsuu heitä myöskin veljiksensä. Katso minä ja lapset, jotka Jumala on minulle antanut. Ja apostoli sanoo sitten tämän pääkohdan tässä, että koska ihmislapsilla on veri ja liha, tuli hänkin, siis Jeesus, yhtäläisellä tavalla siitä osalliseksi, että hän kuoleman kautta kukisti sen, jolla oli kuolema vallassaan. Se on tämän paholainen. Mistä kuolema? Miksi kuolema? Petoksesta, valheesta, pettymyksestä. Mistä petos? Johannettuna viisaan Salomolle ilmoitettiin, tämä on viisaan kirjan toisessa luvussa näin, että Jumala on tehnyt ihmisen iankaikkiseen elämään ja olemuksensa kuvaksi, Jumalan kuvaksi, mutta tämän pahan, en tiedä mistä se suomen sana on tullut, tämä köneen kateudessa tuli kuolema maailmaan, ja jotka hänen omansa ovat, joutuvat myöskin sen kokemaan. Ja tässä se alkoi tämä ihmiskunnan katastrofi, ja sitä on jatkunut vuosituhansia ja ihan jatkuu, ja tämä mittaamaton on tämä katastrofi ja kärsimys, missä ihmiset kärsivät ja jopa itse asiassa viattomat lapsetkin joutuvat sen sitten kokemaan. Mutta on meillä toivo, on meillä elävä toivo tässä Messiassa kuitenkin. Kaikessa heikkoudessamme joka päivä saamme turvata tähän valmiiseen työhön. Ikiajoksi ja varmurakennus on siellä jo kaukaa, sen Jumala suunnitteli tämän ja se ilmi saatettiin hänen ilmestymisen kautta. Ja on kukistettu tämän pahan lauta ja voima ja vapaus on kaikesta pelosta. Johannes
Jaakobus näki siellä sitten näitä ihmeellisiä näkyjä vielä tässä, sanotaan ilmestyskirja kirjaksi, siellä sanotaan, että tässä on tämmöinen loppulukema, että minä näin suuren valkean vallanistuimen ja sillä istuvaisen, jonka kasvoja maa ja taivas väkenivät. Ja minä näin kuolleet, kaikki suuret ja pienet seisomassa valtaistuimen edessä. Ja kirjat avattiin ja laittiin toinen kirja, elämän kirja. Ja kaikki tuomittiin sen perusteella, mitä kirjoihin oli kirjoitettu. Ja meri antoi ne kuolleet, jotka niissä olivat. Ja kuolema ja tuonella antoi ne kuolleet, jotka niissä olivat. Ja he kukin tuomittiin tekojensa mukaan. Ja kuolema ja tuonella, Hades, Sheol, heitettiin tuliseen järveen. Tämä on toinen kuolema, tulinen järvi. Tässä on se loppupiste. Ja näin kuolema hävitetään maailmasta ja maailman kaikkeudesta. Ja silloin kaikki olennot elävät ja esineet ja kaikki pienimmästä atomista suurimpaan olioon taakka julistavat halki ihan kaikki suuksien tätä sanomaa, että Jumala on rakkaus ja valkeus. Niin, tämä tie ei ole mikään turha toivo ja tämmöinen vanhojen masineiden, käytetään tätä sanaa mummojen ja pappojen höpinaa, vaan tämä sopii myöskin ihan nuorillekin. Ja silloin kun nuorena tekee tämän ratkaisun ja mikä meidän tehtävä on, mestari ottaa vastaan, niin koko elämä pelastuu. Kuulin semmoisenkin tarinan, kun eräs tämmöinen rivimeikko kertoi todistuksensa ja tämä toinen, joka oli sitten joskin lähetyssaarnalla, niin oli tullut uskoon hyvin nuorena siinä, joskus 15-16-vuotiaana saanut tämän armon. Niin tämä vielä sinä, tämä rivimies oli sanonut, että voi kuule veli, sinä et tiedä armosta mitään, kun sinä olet niin nuorena tullut uskoon. Että kuulkaa, niin tämmöisiä näkemyksiä on. Mutta eikö se armo ole paljon suurempi silloin, kun koko elämä pelastuu. Koko elämä pelastuu. Nuoresta saakka. Ja saa elää sitä rikkaana koko elämänsä loppuun asti. Ja kun pääsee näihin selviin vesiin ja saa juoda tätä elämän vettä lahjaksi joka päivä, niin ei tarvitse pelätä mitään. Ei tarvitse pelätä köyhyyttä, eikä sairautta, eikä vastoinkäymistä, eikä myöskään kuolemaa. Koska mestari sen ei tarvitse pelätä mitään. Ja sanon sen, että autuas on se ihminen, joka on päässyt vapaaksi kaikesta pelosta. Mutta kun pelkää Jumalaa pyhällä varkuudella ja pelolla. Tämä on Jumalan sanan totuus. Ja tätä kannattaa meidän viljellä. Ja julistaa myöskin toisille koko elämämme aikana ja elämässä. Elämä voittaa. Sen tähden sanotaan, että nouse, ole kirkas, katso sinun valkeutesi, kun tulee ja Jumalan kunnia voittaa sinun ylitsesi. Kuolema on viety ja voitto on saatu. Amen.